Joo, Vespa tässä morjens. Mä ajattelin, että tehdään pitkästä aikaa tämmönen vähän vlogityylinen video, että mä kerron vaan omiin kuulumisia, miten me mennään niin kuin henkilökohtaisessa elämässä ja tälleen. Niin tänään tulee nyt, eilen tuli täyteen 3 viikkoa juomatta alkoholia. Eli se projekti menee hyvin, aion jatkaa sitä, ei ole kiinnostusta juoda alkoholia. Suunnitelma oli olla tämän kuun loppuun asti juomatta. Et mä join tämän kuun alussa, olikohan 4. päivä, kun oli rapujuhlat porukoitteluun, ne join siellä viiniin, ja sitten mä ajattelin, että mä oon loppukuun sitten juomatta. Ja nyt on tosiaan 3 viikkoa mennyt, ja sitten oon tämän kuun loppuun, ja sitten jatkan sitä eteenpäin. Et se on se tarkoitus. Koska mä oon niin kauan sen kanssa takonut päätä seinää. Muutamia vuosia tässä, ehkä 2-3 vuotta jo halunnut silleen vähentää sitä juomista, että mä oon huomannut, että se on ollut itselläni fyysinen ja henkinen ongelma tietyllä tavalla. Että se on ruunnut häiriä niin paljon. Ja se on ollut todella vaikea, että sen niin kuin vähentäminen ja lopettaminen, mutta nyt mä oon päässyt siihen eteenpäin. Ja olen sitten psykalla käynyt juttelemaan myös niin kuin omista jutuista, ja se oli vähän erilainen, mitä mä ajattelin. Mä en tiedä, onko se psykiatri vai psykologi, kumpi se nyt on niin kuin se hänen titteli sitten, mutta tosiaan kun kävin omista jutuista juttelemaan, niin sitten mua niin ohjattiin sinne sitten ohjattiin, ja sitten sieltä hän halusi sitten niin kuin suuntautuu tuohon alkoholin, että onkohan se, mikä aiheuttaa sitä masennusta ja, tai niin kuin alakulua. Masennusta mulle ei ehkä ole, mutta, tai mä, niin kuin joskus oli, mutta mä sain sen purettua sen masennuksen pois. Se on aika pitkä story, mä oon joskus varmaan, onko mä kertonut sen videolla? No se liittyy siihen mun menneisyyteen silloin nuorempana, ei sitä nyt kauhean kauaa aikaa tostakaan, mutta mitä siitä on, se oli ennen covidia. Sitten joku, olisiko 5 vuotta, 6 vuotta aikaa. No kuitenkin, sitä ennen nuorempana tuli niinku käytetty erilaisia päihteitä, psykedeillä ja tämmöisiä. Me haettiin henkisiä kokemuksia ja käytiin omia ongelmia läpi tietyllä tavalla. Ja niistä oli välillä hyötyäkin, tuli henkisiä kokemuksia ja jonkinlaisia lukkoja aukesi, mutta se oli semmoista niinku, ei se oikein niin kuin johtanut mihinkään sinänsä, että pystyi näkemään niin kuin eri tavalla asioita, mutta se ei, niin kuin, ei ne niin kuin poistanut niitä ongelmia. No joka tapauksessa sitten ne alkoi potkia perseelle jossain vaiheessa. Nuorempana innostui vähän liikaa niistä ja sitten tuli välillä oli huonoja trippejä, missä sitten mä luulin, että joku paha henki on ja sitten mä vedän jotain eri ristimerkkejä seinään ja tämmöisiä, niin kuin minä mä joskus. Ja sitten no sit mä rauhoittuisin siitä vähän ja et ne niinku silloin söin tryffeleitä, niin ne niinku potki perseelle silloin, että nyt niinku loppui se homma. Okei, tästä tuli vähän tämmönen huumestuori samalla. Okei, mennään, tää liittyy nyt päihteisiin, niin kerron avoimesti sitten. Voi näistä ehkä tehdä enemmänkin kertoa, mutta kuitenkin niin se oli sitä aikaa, sit minä meillä aika hulluakin menoa ja sit pilveä tietysti poltettiin välillä, tai kun friendit poltti, niin siinä sitten juotiin alkoholia ja välillä poltettiin pilveä sitten samalla, niin, mutta se pilvi ei mulle sopinut, eikä ole koskaan sopinut, että siitä tuli vaan niin kuin ahdistus ja sitten niin kuin huono olo. Ja niin kuin, paha, semmoinen oksettava olo, että piti olla niin kuin mennä tähtiasentoon lattialla makaa ja tällaista näin tyyli. Ja sitten kaverit sanoi, että joo, että sun pitää polttaa enemmän tai vähemmän, että se niin kuin sillä korjaantuisi. Ei se oikeastaan, että jointista voi jonkun yhden imu ottaa, niin sitten se rupeaa ahdistaa jo siinäkin, mutta silloin se on niin kuin vielä hallinnassa. Mutta ei sitten mitään hyvää oloa tule, varsinkaan kun kännissä sitten on ja sitten ottaa sinne, niin ei se oikein ainakaan sovi yhtään. Hollannissa käytiin joskus friendien kanssa, niin sielläkin tuli sitten poltettua tämmöistä, että välillä oli ihan kivojakin aikoja, mutta ei se koskaan ollut mun juttu. Et se oli niinku, sen mä ymmärsin, sen mä osasin jättää ekana niinku pois, että kyllästysin siihen huomasta, että ei se tuo mulle mitään, niin miksi mä polttaisin
sitä. Tietysti sen jälkeen kesti vielä, että väli tuli kokeiltu aina, että okei, jolloin, no okei, ehkä vähän sitten, tai otetaan se yksi, mutta kaksi muuta tällaista näin. Ja tota, sit mä niin kuin jätin sen pois. Olen mä joskus sitä kännissä ottanut sen kuin heimu sitten, mutta tota, en muista, koska viimeksi olisin. Sitten on tuommoisesta yksittäisestä imustakin on, tota, on ainakin yli vuosi aikaa, ehkä parikin vuotta, mutta kuitenkin niin tällaista. Ja sitten niitä tutkareita, jotain lähinnä psykedeilejä ja tämmöisiä, ja sitten välillä jotain piiriä tuli otettua sitten kännissä ja tämmöistä, ja sitten se oli mukaan jotenkin mukavaa, kun tuli sosiaalisempi fiilis ja tämmöinen, ja mä näen sen niin kuin ekohuumeena, että se niin kuin luulet, että sä oot niin kuin oma itsensä, mutta et se oikeastaan ole, ja sitten siitä rupesi tulemaan kavereiden kanssa vähän ongelmia, sitten että me jossain yhden kaverin kanssa tota, jossain sängyllä sitten vähän pyörittiin siinä vähän aikaa niin kuin sillä, ja sitten niin kuin huomattiin, että ei tässä mitään jättää tästä ousta, niin kumpikaan ei lyönyt tai mitään, mutta niin kuin siinä niin kuin kaveri näki ja muutkin näki, että kaikki on niin kuin hyvin nyt, että se menee niin kuin huonoa suuntaan, ja hyvä että ne niin kuin otti se asian puheeksi. Niin kuin, sit mä olin sillä, että sä vois sanoa mua niin kuin nistiksi tai tällä, että narkomaniksi tai mikä olikaan se termi. Sitten mä kysyin kaikilta, mitä mieltä olette tuosta termistä, että miten tämä ajattelee. Jokaisella oli se oma sit selitys tai näkökulma ja niin edespäin. Ja tota, sitten mä ymmärsin, että ei se oikein ollutkaan hyvä juttu. Että niin kuin, se oli yksi niistä merkeistä sillä, että okei, nyt loppu tämä touhu. Ja jätinkin se pois. Ne jälkiolotkin oli niin epämiellyttäviä siinä, että menee niin kuin saatalliselle levelle tietyllä tavalla. Että sitten kun rupeaa niin kuin mieleen, tulee kaiken maailman vainoharhaisia mulle ei hirveästi tullut, mutta semmoisia negatiivisia, niin kuin, että se, tavallaan niin kuin tulee se alempi astraali henkimaailma tavallaan niin kuin negatiivisena, ne semmoiset pelkotilat ja muut, ja sitten, että ei se ollut hyvä sekään. Ja tota, no, sitten mennään siihen, että miten se loppui, niin tota, näissä oli niinku puhutaan näistä niinku pimeistä öistä, kun henkisyyteen kuuluu monesti välissä, että on niinku sielun pimeä yö niin sanotusti. Niin mulla se oli 6 päivää. Eli mä olin silloin, siitä on joku tota, se oli tässä kämpässä, siitä on joku varmaan se 5 vuotta aikaa, kun se oli, mutta sillä ajankohdalla nyt ei ole siinä sen väliin, mutta kuitenkin niin tota, oli silloin ottanut, tilasin tutkareita, kun tietysti kun huumeet on laittomia, niin sit voi tilata jotain, mikä on niin kuin muunnos jostain huumeesta, että se ei itse ole sit laitonta, niin älykkäät ihmiset tekee sillä tavalla, mutta samaan aikaan se on todella tyhmää, koska sä et voi tietää, että mitä se vaikuttaa ja muuta, kun siellä ei ole vielä historiaa, siinä niissä aineissa ei ole tarpeeksi historiaa vielä, että miten ne vaikuttaa ja muuta, että onko niissä mitään niin kuin ongelmia tämmöisiä. Tietysti amfetamiinit ja kannabiksi tämmöiset tiedetään, kun niillä on monen vuoden käyttöhistoria, mutta tietysti mä aina sitten luin tarkkaan, että millaista palautetta ne oli saanut, että kuitenkin ne oli ollut jonkun vuoden myynnissä ja muuta, mutta se ei ole vielä niin kuin tullut laittomaksi, niin tilasin semmoista allalyöeskaliineja silloin. Ja tota, siitä tuli ihan mielenkiintoiset kokemukset alkuun, mutta sitten se tota, vähän, sit mä sekoitin sitä johonkin toiseen tutkariin vielä tyhmänä, niin tota, en suosittele, älkää tehkö näin. Niin tota, sitten lauleskelin tuolla keskustassa, kun yöllä käveli jotain. Ja sitten tota, sit se pärähti päälle tota, vähän liikaa. Siihen liittyy muutama eri juttu siihen 6 päivän. Mä oon sanonut, että psykoosin rajoilla, koska se, no, se, jollekin se voi olla psykoosi. On se juttu. Se oli psykoottista meininki kyllä. Mä sanon, että psykoosin rajoilla, koska mä oon aina kokenut mä oon vahva mielestäni ja olinkin ja pystyin hoitaa sen itse sen asian yli. Mutta varmaan joku olisi mennyt sen ekapäivän aikana jo laitokseen. Mutta se oli sillä tavalla, että muun tuli semmoiset olotilat, että mun kämppä on niinku manattu ja jotain tällaista näin. Ja siihen niinku, se mä olin täällä mun kämpässä tripelejä. Täällä universumilla on niin hyvä huumorintaja, mutta silloin kun mä olin siinä tripeillä, niin tulee niinku, mä en muista, oliko niitä 12 vai 6 vai joku semmoinen kuitenkin, että siinä on niinku muutamia, näin niinku mun sielun silmällä tavallaan, että tulee semmoisia niinku henkiä. Ja
ne oli semmoisia niin kuin pinkin hologrammin värisiä semmoisia, ja se oli niin kuin joku neon, mikä se on se, Hello Kitty oli se niiden johtaja niin kuin siinä. Niin tota, mä en ymmärrä, miten se, noin hassu asia, mutta se oli todella pelottava siinä hetkessä. Se, se tunnetila oli niin kuin saatalallinen, tai tämmöinen, on henkisesti todella pelottava se tunnetila. Koska se oli tavallaan, että sulla on niin kuin hyvä, ja sitten mä pelkäsin sitä, että se nappi on käännetty ympäri, että se, niin kuin, se on semmoinen, eli se on niin kuin vastakohta. Eli jos sä lähetät jollekin vaikka hyvää energiaa, niin, mutta sen vastaanottimakko on toisessa suunnassa, että se kääntyy niin kuin pahaksi ennäköksi. Siellä oli joku tämmöinen pelko, että kylmä muuttuu kuumaksi yhtäkkiä tai jotain. Ja tota, eli niin tällainen, mä rupesin pelkää sitä, sitä Hello Kittyä, että se, että jos se silloin niin isot voimat lähettää mulle jotain hyvää energiaa täällä, mutta mitä jos mun keho ei pysty, jos se kääntääkin sen ympäri. Se, tämmöinen niin kuin vanha juttu tuli siitä ja sitten, nyt kun miettii jälkeenpäin, mutta tota, niin tota se oli se, sitten mä en pystynyt olemaan mun kämpäs oikein, että et, tota, mä olin aina jonkun aikaa ja sitten mä menin niinku, muun muassa kaveri luasi työksi, että se niinku auttoi mua. Mä sanoin, että mä en pysty olemaan mun kämpäs pelkää, että se on manattu ja tälleen. Ja semmoinen fiilis oli jotenkin negatiivinen. Heiti jotain esiin näitä täältä pois. Ja, sitten tota, ehkä se kertoo jotain psykoositilasta, koska niin jos sitä sanaa haluaa käyttää, mutta kuitenkin niin, että mä en ole koskaan ollut kauhean uskovainen niin kristiuskoita. Mä olen kiinnostanut kaikki eri uskonnot ja niin buddhismi ja tämmöiset näin. Ja, mutta en ole kokenut olevan niin kuin mikään kristiuskovainen. Mutta kuitenkin niin, niin se oli mielenkiintoinen keissi, koska tota, sitten siinä vaiheessa alkoi kiinnostaa sitten, että miten se homma meneekään sitten. Nyt tarvitsisi mennä papin puheelle ja niin edespäin, että mä tarvitsen manaajan. Sellainen keissi oli sillä. Ja tota, niin siinä sitten kävin etsiä tuolla Turun tuomiokirkossa. Siellä oli joku juttu menossa, mä muistan. Ja kun silloin ei ollut mitään, se oli niin semmoinen, että sinne pääsi sisään, mutta ei ollut mikään niin kuin, siellä ei ollut mitään lauluta tapahtumaan, mutta siellä oli se joku ovimies nainen siellä, niin tota, jutteli sitten hänelle, että onko pappi paikalla ja muuta, että ei ole. Ja kyselin sitten, mistä mä saan manajan numero. Ja sitten, mä muistan, oliko se tämä tuomiokirkossa vai Mikaelin kirkossa, mä joltain sain, tai se oli just tämä ovinainen, mitä mä sain sen. Sain manajan numeron, ilmeisesti Suomessa oli 1 vai 2. Eli Turussa on ainakin 1, olisiko Helsingissä ollut sitten toinen. Sain sen numeron, sitten soitin sinne, mutta se ei vastannut puhelimeen. Ja no, sitten mä soitin Tampereella yhdelle ystävälle, joka on, tota, tulee sieltä, mitä näitä on, Persia ja muita, niin sieltä suunnilta kuitenkin, niin tota, hän tietää nämä kaikki siivat ja visnut ja tämmöiset, ja ollaan niistä juteltu. Ja hänet sai semmoista tukea vähän niin kuin mun fiiliksiin. Ja sitten mä menin tonne Mikaelin kirkkoon. Ja nämä on semmoisia asioita, että näillä on kaikilla on tarkoituksessa ne paikkansa. Että näillä kirkoillakin myös. Niin tota, meni sinne ja tota, siellä oli joku semmoinen, että siellä oli niin kuin joku lapsikuori juttu. Mutta ne harjoitteli siellä, se ei ollut sellainen virallinen, ne harjoitteli, että siellä oli se ohjaaja, joka sanoi, että hei, nosta ääntä, laske ääntä, täällä, mutta sä teet näin ja sä teet näin. Ja se oli lintukuoro. Siis se oli niin kuin se olisi tullut viidakkoa, missä on erilaisia lintuja. Yksi olisi jakka käy, sitten. Tiedätkö sä, niin kuin, siinä oli varmaan 7 eri linnuääntä. Niin kuin ihan, siis ihan kuin olisi beatboxia, että ne on niin kuin täydellisiä ne äänet. Ja tota, sitten sieltä tuli se siipien havina myös. Ja mä en tiedä, että onko tämä niinku jotain uutta beatboxia, että niinku kirkossa on tämmöistä meininkiä, vai olinko mä niin psykosissa, että mä olisin tämmöistä, mutta ei, siis se oli ihan todellinen, se ei ollut mikään psykosi juttu, vaan siellä oli semmoinen juttu menossa silloin. Ja tota, siis mä sanoin sitä lintukuoroksi, mutta sitten siinä mä niinku psykosissa pelkään, että okei, sitten mä jotenkin ajattelin, että niinku, koko homma syttyy, tulee takana palaa kaikki, vaikka ei mitään ollut semmoista, mutta siinä olotila oli niin vahva.
Mutta se jotenkin ehkä puhdisti sitä energiaa. Ja sitten mä menin sieltä pois ja sitten mä kävelin jossain kadulla, niin siinäkin oli pelko, että jos mä menen vasempaan, mä joudun helvettiin. Ja jos mä menen oikein, niin mä pääsen taivaaseen, sit mä menen siinä rajalla, siinä niinku kivetyksen siinä rajalla. Että en mä tiedä kumpaa, mitä jos helvetti onkin taivas ja taivas onkin helvetti, tiedätkö, että mua niinku huijataan tai tällaista näin. Siinä oli taas että niinku käytyneen energia tälle. Pelkästään sitä, niin sitten siellä tulee vastaan joku tämmöinen selvästi uskovainen, joka laulaa semmoisella todella kaunilla äänellä. Semmoinen mies, joka sitten kävelee joku naisen kanssa, niin tota, jotain kirkkojuttu se niinku laulasi, mutta semmoisella niinku semmoisella äänellä, kun kirkossa lauletaan, sit kun on niitä aarioita, mitä ne menee, niin tota, semmoisella, niin se jotenkin se puhdisti sitä energiaa kanssa sitten. Eli niin kuin tässä on selvästi on niin kuin kaiken muun suojelukset on olemassa. Ja sitten tähän liittyy se, että tämä on mulle aika henkilökohtainen juttu, mutta se, sanotaan näin, että se mulle paljastettiin siis se, että korkeampi voima on olemassa, koska mä olin niin himassa noissa psykoseissa ja muuta, tai niin kuin niissä negatiivisissa energioissa, niin mä niin kuin koin, että niin sanottu tulenherra tuli käymään. Jos sitä sanaa niin haluaa käyttää eri termejä tälle negatiiviselle hengelle tai mikä onkaan, niin tota, koin, että semmoinen niin kuin läsnä ja sitten se niin kuin haastoi mut haasteeseen. No kai mä sen tässä voi sanoa, mutta se, että se kysyi multa, että menenkö minä helvettiin vai kaikki muut helvettiin. Niin tota, tietysti paskahousuna siinä sanoin siinä pelkotilassa vielä, että kaikki muut helvettiin. Ja sehän olisi tietynlainen helvetti se, että olisi itse taivaassa, mutta sitten no, kaikki muut olisi helvetissä. Ja sitten mä ymmärsin, että on olemassa korkeampi voima. Ja se, että eihän ketään ihminen voi tuommoista päättää. Niin kuin. Se oli niin kuin aika pelottava myös se, niin kuin se juttu. Ja se juttu, tiedätkö, se haaste tuommoinen. Ja mä selvästi hävisin sen haasteen. Mä ajattelin sen itsekyyden kautta. Mutta eihän ketään nyt haluaisi lähteä, niin kuin, että okei, mä menen tuosta ovesta ja muut menee niin kuin tuolta ovesta tai jotain. Eli tämä oli semmoinen hyvä paha illuusio, se just se kirkon luoma helvetti taivas illuusio, että on kaksi ovea. Tiedätkö, kuinka psykoottista se on, että siis tämä elämä loppuu ja sitten olisi kaksi ovea, että okei, toinen on helvetti ja toinen taivas, ja sitten sulle ei kerrota, että kumpi on kumpi. Niin kuin sehän on siinä jossain, tota... Sitten on se joku semmoinen, tota... Mikä se on semmoinen arvotus, että on niin kuin kaksi ovea ja... Toinen vie helvetti ja toinen taivaaseen. Ja sitten toisen oven luona on tyyppi, mikä aina valehtelee. Ja toisen oven luona on aina tyyppi, joka puhuu totta. Ja sitten sun pitäisi niin, selvittää siitä, että kumpi johtaa helvetti ja kumpi taivaaseen. Ja tota joo. Mutta siis eihän näin ole. Vaan mä uskon siihen, että kuoleman jälkeen on se, että me voidaan sitten miettiä meidän elämää. Voidaan karmaisesti miettiä, että okei, tullaanko sitten kokemaan jotain. Karmakin on itsessään sinänsä huijaus, koska jos vaikka joku henkilö tekee jollekin jotain pahaa, se vaikka hakkaa sen. Ja sitten se hakkaaja ei ole tässä elämässä kokenut itse, että sitä hakattaisiin. Sitten se voi päättää, että okay, tässä elämässä hän hakataan, että hänet hakataan, että hän kokee sen hakatuksi tulemisen tunteen. Mutta se, että pitäisi niinku korjata se, että okei, kun sä oot hakannut sen, niin tavallaan sitten sä tulet korjaamaan sen, että sut hakataan. Mutta sitten joku on hakannut sen. Että tiedätkö sä, että jos susta tulee taas hakattu siinä toinen näkökulmassa, niin siellä on aina joku hakkaaja. Eli sitten pitäisikö senkin sitten korjata, tiedätkö, että sehän on niinku loputun luppi. Ja ei se, niinku, se ei korjaa mitään. Se on vaan se, että haluatko se kokea sen saman asian. Ja tota, tälleen. Eli tota, mitä mä olin selittäessä? Niin tota.
Tämä menee aika nyt rönsyilleen. Okei, niin mä uskon se, että kuoleman jälkeen ei ole se, vaan niin on, voidaan katsoa asioita, voidaan miettiä tällä, eikä ole sitten silleen, että okei, pitäisi syntyä tänne uudestaan ja muuta, vaan on monenlaisia planeettoja, mihin voi syntyä, eri tasoja, mihin voi syntyä, niin edespäin voi jatkaa 3D, voi mennä 5D ja muuta. Ei ole mitään yhtä niin kuin tuomitsevaa ukkoa, joka niin kuin päättäisi sun puolesta. Siellä on erilaisia tukijoita, hahmoja voi olla, niin kuin moni on noissa kuoleman jälkeisissä kokemuksissa, tai kuolemanrajan kokemuksissa nähnyt sitten, jotkut on nähnyt Jeesuksia, jotkut on nähnyt Buddhan, siellä jotkut on nähnyt sukulaisia, siellä jotkut on nähnyt jotain enkeleitä, tällaisia näin, tai positiivisen energian valoa, tämmöistä näin. Ja niitä on niitä tukijoukkoja ja muuta, että jos sinne menee vaikka sinne 5D tai johonkin korkeimmille tasoille, niin sitten siellä on sitä enkeleenergiaa niin kuin korkeimmille tasoille. Ja tällä, että sinne voi mennä takaisin tai voi mennä sen lähteeseen takaisin ja niin edespäin. Voi mennä vaikka 2D käytännössä, jos haluaa. Se oli niinku pelottava se juttu. Ja sitten siihen liittyy traumat myös. Se aukasi traumoja. Niinku. Mutta se oli mennyt niin pahaksi se juttu, että mä sitten soitin porukoille, vanhemmille, että ne asiat huonosti, että mä oon tehnyt pahuksia. Ja äiti oli puhelimessa silloin ja se kysyi, että mikä on hätänä, että onko se tehnyt itsellesi vai onko se tehnyt muille. Ja sitten mä sanoin, että mä oon tehnyt itselleni, että mä oon käyttänyt huumeita. Ja se sitten äiti sanoi, että okei, tulee sitten iskän kanssa hakemaan, mutta mä asun sillä uudessa kaupungissa, niin sinne yöksi. Ja jos se helpottaisi, mutta joo, se auttaa kyllä, että mä en pysty kotona olemaan niin kuin ollenkaan nukkuu yötä, koska ne oli niin pahoin ne pelot silloin ensin. Ne tuli sitten hakemaan, sitten mä siinä pelkotilassa luulin, että okei, nyt niin kuin joku satanus tai joku ohjaa se auto ojaan siellä. Kaiken maailman asiat niin pelotti. Se oli lähinnä se semmoinen todella suuri pelko, mikä oli päällä, niin kaikki asiat oli vielä niin kuin jänniä. Ja kun mä sanoin, että se oli 6 päivän pimeästään, tosiaan nämä vainot ja muut kesti 6 päivää. Ja se oli kirjaimellisesti 6 päivän pimeä sillä tavalla, että aina kun mä menin ulos, niin mä en nähnyt kertakaan aurinkoa siellä. Se oli aina jotenkin pilven takana, tai sitä ei vaan niin kuin näkynyt. Se oli luultavasti pilven takana. Tai jossain eri suunnassa mä en osannut katsoa, mutta ei niin kuin näkynyt silloin, vaikka mä koitin aina niin kuin nähdä sitä, niin ei näkynyt, mikä oli mielenkiintoista. Ja sitten täällä oli joku kaulalina, mitä mä painoin, että okei, se pitäisi palauttaa sillä tytölle. Ja sitten mä törmäsin johonkin naisen tuolla kadulla, ja sitten mä sanoin, että uskoiko se Jumalaa jotain. Mä muistan, mitä mä kysyin, mutta tolle, että mä olin tosi vainoissa silloin. Ja sitten, kuitenkin jo sitten se oli se tyyliin 6. päivä, niin soitin porukalle, ja sitten tosiaan vanhemmat tuli hakea, ja ei tietenkään autolla käynyt mitään ja muuta. Mutta sitten mentiin käymään jossain päivystyksessä sitten ja ne kysyi, että tarvitsemme jotain apua niin kuin lääkitystä tai jotain, ei riittää, sitten mä menen porukoille. Menin sitten sinne yöksi ja siinä matkalla sitten, niin kuin, näissä on aina se, niin kuin tietyllä tavalla, ei aina, mutta näissä on se psykedeellisessä puoli, että näin niin kuin laittaa ne asiat niin kuin kohtaamaan. Niin oli vähän pakko kohdata. Eli siellä oli se trauma, mikä tuli pintaan, niin oli se, kun mun vanhemmat riiteli joskus, mä olin joku varmaan 12-vuotias ja ne riiteli silloin niin kuin varmaan kuukauden tai pari niin kuin putkeen, mutta aina niin kuin viikonloppuisin. Oltiin muutamia päiviä normisti ja sitten taas viikonloppuisin sama riita tuli aina, sama riita. Ja mä en muista, mikä se riita on, eikä hekään muista, mutta se oli silloin, että mutsi nalkutti jotain yhtä lausetta koko ajan. Että kun mun mutsille äidille ja isällä oli aina tietynlaiset niin kuin jutut, ja että niin kuin, niillä oli hyvä parisuhde, mutta äiti aina sitten koulutti vähän, että iskä niin kuin välillä sanoo, se ei niin kuin tarkoittanut, mutta se sanoi välillä pahasti jotenkin jossain asiassa. Esimerkiksi äiti vaikka katsoi lautaset, niin, tai ei ollut muistanut kattaa lautasia vielä, kun iskä teki ruokaa, niin sitten se sanoi jotain, että hei, no miksi et sen hoitanut tätä? Sillä niin kuin pahasti sanoi. Silleen se tunne olisi paha. Niin äiti koitti siinä niin kuin sitä sanoa, että et sä nyt voi noin sanoa, tiedätkö, että sun pitäisi olla niin kuin kunnettavampi tälleen. Joku tämmöinen juttu se oli, ja sitten se
Mutta sitten kun se toisti sitä yhtä lausta koko ajan, ja sitten kun iskä sanoi, että joo, mä ymmärrän, ja mä oon pahalla, niin mä ymmärrän, niin äiti ei ymmärtänyt, että se ymmärsi, tai mä en tiedä, mikä se juttu, että se ei niinku saanut semmoista. Siinä oli joku semmoinen, että ne ei ymmärtänyt toisiaan, niin sitten se toisti sitä samaa lausetta. Siis niinku puoli tuntia putkeja, sama lause, ymmärrätkö nyt tämän, niin kyllä mullakin pää hajosi siinä. Mä sitten ja iskä tietysti rupesi huutaa sitten siinä vaiheessa. Niin mä sitten, se oli todella negatiivinen se ilmapiiri siinä, tietysti kun toinen huutaa, niin se oli todella pelottavaa niin kuin pienestä lapsesta. Ja sitten mä sängystä sitten, mä olin tosiaan omassa sängyssä, silloin se oli jotain yöaikaa, niin mä sanoin, että ne oli viikonloppuisin. Mä en ole sitä varma, että oliko nämä viikonloppuisin. Itse asiassa ne oli varmaan jotain maanantai-tiistai, koska mun porukat piti baaria, ja niillä oli sitten vapaa-ajat silloin niin maanantai-tiistai, että ne silloin otti sitten pari viinilasia jotain. Ne oli jotain semmoisia, mutta heidän viikonloppu niin sanotusti. Mä kuitenkin niin, sitten olin siellä sängyssä ja nukkumassa muuten, tai koitin saada unta. Niin sitten huusin sitten sieltä, että hei, äiti tuo vettä, tiedätkö tällä, että aluksi mä koitin sanoa, että huutaa, että lopettakaa, ja mä muistan, että kävin, että mä siellä jotain sanoskin, huomasin, että se ei auta mitään, enkä uskaltanut sinne niin mennä sitten toisina kertoina. Niin sitten mä aina huusin vaan, että äiti tuo vettä, ja sitten äiti tuo vettä, että se vähän niin kuin rauhoittuisi se homma, mutta sitten kun se toi se vesilasi, niin sitten se riita alkoi uudestaan, ja se kesti sitten joitain aikaa, en mä muista, oliko se sitten kuukauden, pari kuukautta, mikä olikaan, mutta että se oli niin kuin aina silloin tiettynä päivänä niin kuin toistu, ja se pelotti, ja mä sitten, se oli niin pelottava se tilanne, että mä niissä tunnetiloissa silloin lapsena, kun oli tuommoinen riita päällä, ja kaksi ihmistä, jota mä rakastin ja jotka rakasti toisiaan, oli tuollaisia, niin mä silloin lupasin, että jos kaksi ihmistä, jotka rakastaa toisiaan, voi olla noin pahoja toisiaan kohtaan, niin mä en koskaan lähde parisuhteeseen. Mä tein semmoisen ikuisuuslupauksen, se jäi niinku, se oli tavallaan, se tuli niinku tunnetasolla se lupa, että se jäi semmoisen lukaksi, se möykys muuhun. Eli se trauma oli tommonen, ja se oli tullut pintaan se trauma siinä autossa, kun oli noin psykoosit päällä. Ja mä sit sanoin äitille, että, ota nyt, pitää muistaa, että mä sanon tässä kaikki, se on purettu se homma, mutta välillä riitaa liittyvää, mikä siinä olisi ollut sitten. No kuitenkin niin se oli silloin, mikä toistui. Ja sitten sit kun mä olin muuttanut omilleen, niin sitten 18-vuotiaana, niin silloinkin mä mietin aina välillä öisin sitä, kun mä menin nukkumaan, niin mä mietin sitä, että ne riitelee. Ja kun mä olin 18-vuotias, mä asuin omillaan, niin Mynämäessä silloin kerrostalossa, niin mä silloin mietin, ja yli 10 vuotta mietin sitä joka päivä tyyli öisin, että niillä on huonosti asiat, ne riitelee, että niillä on huono parisuuden tälleen. Ja mä jotenkin olin omassa päässäni yhdistänyt siihen, että niille ei niin kuin seksielämä toimi. Tämä on nolo juttu, niin kuin, koska tämä ei pidä paikkaansa. Mutta mä luulin silloin niin, ja se trauma oli tällainen. Ja sitten siinä autossa mä sitten otin asian puheeksi, että miettikää, että mulla on tämmöinen trauma ollut yli 10 vuotta. Mä joka yö miettinyt sitä, mutta se ei koskaan ollut mun tietoisessa mielessä. Eli päivisin se ei ollut mun mielessä, en mä niin kuin edes tiennyt riitellä. Mä tavallaan siirsin aina sen syrjään. Se oli niin pelottava asia, että mä aina siirsin sen syrjään. Sitten se tuli aina öisin pintaan semmoisen niin kuin traumamielen se, mikä sitten vaikutti mun tunnekenttään ja kaikkea. Mutta sitten siellä autossa oltiin menossa uuteen kaupunkiin ja sitten mä sitten kysyin autossa äitiltä, että annaks sä uhkoa pillua tarpeeksi? Ja sitten, totta kai, että he on yli 30 vuotta ollut parisuhteessa ja vieläkin, että totta kai niille menee hyvin. Totta kai, mä olen, että aivan joo, että niin, niinpä. Ja sitten, että muistaaks silloin, kun te riitelitte, tai muistatteko te silloin, kun te riitelitte, niin kuin, mä olin joku 12 silloin, ja joku tämmöinen niin kuin riitoin, ja sitten ukko heitti välillä jonkun lasin, tai yhden lasin heitti kerran maahan, ja sitten lähti menekäänpä. Sitten aina lähti sen
kun se riita oli, niin se jossain vaiheessa lähti ulos niin kuin tunniksi ja tuli takaisin ja muuta. Ei ollut koskaan mitään fyysistä, ei ollut mitään väkivaltaa tai muuta, mutta se oli todella niin kuin, se huuto ja semmoinen, ja se energia oli todella pelottava paha, se energia. Niin tota, no joka tapauksessa, niin sitten äiti sanoi, että ei hän kyllä muista, mikä se riita oli, mutta niin aivan sitten on kyllä aika kauan aikaa, että tota, hoidas nyt. Kyllä se niin kuin parikymmentä vuotta taisi mennä tuossa traumassa, yli parikymmentä vuotta jotain. No kuitenkin, niin tota, joka tapauksessa se vuosille ei ole niin väli. Joo, kuitenkin niin tota, sitä ei tietysti edes muista tota juttua. Niin kuin, ja sitten se, että totta kai heille menee hyvin, että he oli 30 vuotta ollut yhdessä. Niin sitten mä olen, että aivan. Ja se sellaiset niin kuin taakka lähti hartioilta. Et kaikki oli ollut vaan mun oma, niin kuin, se liittyy siihen johonkin lupaukseen, minkä mä tein silloin, minkä mä oon nykyään purannut. Ja puran tässä hetkessä uudestaan. Ja sitten se, että niin kuin, se oli kaikki vain illuus, että totta kai niin menee hyvin, ne on vieläkin yhdessä ja muuten, ne on yli 30 vuotta ollut ja tälleen. Ja ei ne enää niin kuin riitellä. Ja sitten, kyllä sitä, totta kai niin väli tulee jostain pienestä asioista riitaa tälleen, mutta ei ole niin kuin tuommoista. Nyt aivan, ja niin kuin huhhuh. Niin siitä lähti sitten traumat niin kuin pois. Että se oli niin kuin, se oli aika hieno. Sitten mä vielä tota, yksi mikä auttoi myös tohon oli se, että mä luin sen yhden buddhaa käsittelevän kirjan. Niitä oli joku kolme kirjastossa, mitä mä lainasin. Ja muutama oli ihan diipadapaa. Sitten se yksi oli niin kuin hyvä, kun se kertoi enemmän sitten just, mitä se niin kuin buddhaa elämä oli mennyt ja muuta. Ja no, sitten mä rupesin käymään samalla tavalla meditaatio kuin se, että kuuntelee niitä tunteita, mitä tulee. Niin kaikki on niin kuin, että nimeä vaan niin kuin. Mä tein tavallaan se oma prosessi ja vähän saman tyyliin varmaan, mikä buddhallakin oli, mutta se. Niin sitten öisin, mä kävin läpi niin kuin sitä, että kaikki tunteet, mikä tulee. Ja sitten okay, jännitys, pettymys, katkeruus, viha, suru, itku, hallitsemisen halumisen tunne, hylätyksi tulemisen pelko. Erilaisia juttuja. Sitten auttaja. Kun siinä on aina niin kuin, siellä tulee aina sitten, että hei, mutta kyllä minä korjaan tämän asian. Mutta miten tämä sitten? Nämä ongelmat. Että siellä on niin kuin, aina se sama energia, niin kuin se laittaa eri niin kuin naamion se aina päähän. Niin kuin, se on aina sama. Niin sitten mä opettelin sitä, että mä tunnustan sen. Ja sitten mä niin kuin näin, ja sitten se toput mulle vaan sitten häiris, kun kaikki on sama energia, sitä häiris. Tälleen, niin sit yhtäkkiä, kun tota tekee jonkun aikaa, niin sitten mieli niin kuin tyyntyy ja huomaa, että pystyy niin kuin hallitsemaan niitä omia tunteita ja omia ajatuksia. Ne ei hallitse sua. Niin tota, se on hieno. Ja myös sinä ei pidä niin kuin pyrkiä hallitsemaan niitä, varsinkaan tuomitsemaan, että okei, nyt tää on väärän. Taas mä oon surullinen, taas mä oon vihainen, tai taas on tää ongelma, taas on tää, niin kuin ei, vaan sen pitäisi, ne kaikki pitää hyväksyä sellaisena kuin ne on. Ja kuvella vaan, tavallaan vastaa sillä energialla, sillä tavalla, että nimeä se, niin kuin, että okei, häiris, koska ne haluaa tulla myös kuulluksi, ne tunteet. Ne pitää käydä läpi, ne pitää kuulla ja hyväksyä. Ja sitten kun ne hyväksyvät ja tuntee, että hei, tää oli silloin, tää ei enää läsnä. Niin tota, sit sieltä niin kovatuu uusia juttuja. Ja tota, tälleen. Niin se oli se 6 päivän pimeä yö, niin, tai 6 vuorokauden pimeä sielun yö, niin se oli lahja samaan aikaan, koska se trauma tuli sieltä pintaan, se purettiin. Ja sen jälkeen mä rauhoitun noissa niin kuin päihdejutuissa. Ja tähän liittyy vielä yksi toinen juttu, mikä sitten oli se viimeinen niitti, eli kaverin kanssa oltiin joskus ja vedettiin jotain psyykedeellä ja sitten siinä kävi sitten sillä huonosti, että hänellä ei ollut niin hyvä psyyke, että hän niin kuin joutui psykoosiin sitten ja oli osastolla jonkun aikaa ja on nyt ollut muutama vuosia sitten, tai on niin kuin ollut tässä vuosia sitten lääkityksen alaisena ja vieläkin. Toivon, että hän sitten paranisi, ettei tarvitsisi lääkkeitä käyttää enää, mutta
Eli hänellä tuli sama, että hän niin kuin kuulee ääniä. Se on aina riskialtista, jos niin kuin ihmisten kanssa käyttää huumeita. Ja että voi käydä niin kuin näin, että se oli mulle sitten niin kuin vartus, että okei, jos niin kuin kavereille rupeaa käymään ympärillä, niin en todellakaan halua olla tuommoisessa jutussa enää sitten. En halua itselläni sitä riskejä, enkä halua muillekaan millään tavalla olla edistämässä sitä. Niin on sitten noissa on muuttunut. Että olen sitten jotain ekstaasi ottanut kerran vuodessa, mutta sekin on jäämässä pois. Että siitä mä en saa oikein mitään irti enää. Ja kun tuo alkoholikin jäi pois, niin ei tule sitkään niin otettua mitään ja muuta. Niin hienoa, että nyt mennään eteenpäin. Ja on tarkoitus suoda itsestäni, itselleni. Ja kyllä mä sitten kävin tuossa, yksi kaveri, ystävä suositteli mulle noita NA-kokouksia, missä hän käy. Hän on ollut vuoden niin kuin ilman mitään, niin hän on silti käynyt noissa, niin kävin sitten itsekin pari kertaa, ja ihan mielenkiintoinen kokemus, eli nimettävät narkomanit, ja siis täällä voi käydä, niin tämä on niin kuin addiktioitu, eli tämä voi käydä, jos alkoholi on ongelma, tai tupakka, tai mikä tahansa, tai jos on addiktioitu vaikka videopeleistä, niin voi myös tuolla olla. Niin se oli tietenkin noja anonyymejä kokouksia, ja mä en voi kertoa niiden sisällöstä, enkä niistä henkilöistä, ketkä siellä on, eikä mitään. Mutta mä voin tälle yleisesti kertoa siitä, että siellä kyllä saa niinku tukea, ja kun niissä käy, niin se on eheyttävä kokemus. Se ei ole silleen kuin psykalla, että okei, niin kuin mä jätin sen, mä olin siellä, tosiaan kävin psykiatrilla jonkun aikaa, tai mikä psykologi vai psykiatri, kumpi se nyt oli. Mutta se ei oikein auttanut. Se oli tuohon niin kuin alkoholin suunnattu, mutta tuntuu, että sen jälkeen teki mieli lähteä ryyppäämään. Et se ehkä se vaikutus oli vähän päinvastainen, kun puhuttiin siitä alkoholista, miten se vaikuttaa, ja kaikkea jotain lomakkeita aina täytteli. Ne oli niin turhaa diipadabaa. Sitten oli ehkä joku 5% apua, sanotaan, mutta sitten se vähän kääntyttää vastaan, ei se oikein. Sitten laitoin sille viestiä yksi päivä, että hei, että nyt mä en jatkossa enää tuu, että mä olin käynyt siellä joku 4 kertaa, nyt piti olla 6 käyntiä, niin mä sanoin, että mä oon saanut tästä nyt kaikki irti, mitä mä oon saanut, että mä annan nämä ajat nyt jollekin muulle sitten. Et silloin mä olin päättänyt jo tosiaan, että mä oon sitten tämän kuun juomatta, niin menin ihan omilla eteenpäin sitten. Mitäs mä olin selittäisi tuossa, mikä mulla jää kesken? Niin se aina juttu sitten, niin sitten mä ajattelin, että kaveri suositteli sitä, niin on siellä nyt sitten käynyt 2 kertaa. Ja siitä on kyllä tukea, koska se on, mä sanon, että se on paljon eheyttävämpää ja auttavampaa kuin tuolla psykalakäynti. Siellä ei täytellä mitään lomakkeita. Se oli vähän outo unesta. Niin kuin, että. Ja sitten se tuntuu, että se nainen selitti paljon enemmän siinä niin kuin kaiken maailman juttuja, että miten näin niin kuin menee ja bla bla, että teillä on lomakkeita kuin se, että mikä mun tilanne niin kuin on ja miten niin kuin tämmöisiä. Mä olisin mieluummin halunnut semmoisen ehkä, niin kuin, mä en tiedä, onko se sitten psykiatri vai kallonkutista vai mitä näitä on, niin kuin, missä oikeasti se kyselee ja jutellaan ja käydään läpi sitä niin kuin, asiaa. Niin joo, no kuitenkin, niin se oli ihan sitten aikaisessa paikkassa tuollakin. Ja varmasti joitain ihmisiä auttaa enemmän ehkä kuin muakin toi, mutta se nyt oli se juttu. Ja sitten toi NA oli siitä hyvä. Että siellä tosiaan sai hyvää perspektiiviä. Siellä oli jollain paljon rankempia juttuja ja omia elämänstoreja ja kokemuksia. Ja se oli aluksi aika vähän vaikea, kun piti niin kuin asettautua rooliin, että on niin kuin itsekin addiktoitunut. Koska eihän sitä halua itselleen myöntää ja tavallaan niin kuin sanoa, että jos mä sanon, että mä oon, että se vaikuttaa, jos mä itselleen sanon, että mä oon addiktin, että se vaikuttaa niin kuin enemmän. Sitten mä menen addiktin rooliin. Eihän mä nyt siihen halua niin kuin mennä, että parempi, että mä sanon vaan, että mä niinku, mulla on pieni ongelma tai jotain tällaista näin. Mä sitten kuitenkin sanoin sen, että okei, että olen Vesa, olen addikti. Niin sitten mä oikein aivan, että kyllä sitä ongelma pitää myöntää ennen kuin sitä pystyy hoitaa. Ja sitten kun kuuli tosiaan muiden storeja siellä ja muiden taistelu erilaisten ongelmien kanssa ja muuta, niin se oli hyvä sellainen vertaistuki siinä, auttoi sen prosessiin. Ja sitten sieltä sai numeroita, kenelle voisit soittaa, jos tulee ongelmia ja muuta, haluaa tukea, niin tällaista. Että kyllä se niin kuin antoi perspektiiviä siihen, että niin kuin
En mä tiedä, se, oli, se mun mielestä oli siistiä vaan se, että kun mä oon ehkä enemmän addiktoitunut ihmisten seuraan, vaikka mä oon introvertti myös, mä tykkään olla yksin, mutta tai en mä addiktoitunut ihmisten seuraan, mutta mä tykkään ihmisten seurasta. Se oli suurin syy sille alkoholijuomisillekin oli se vaan se kavereiden seura. Että on jotain tekemistä, on niin kuin syy olla niiden seurassa. Mutta siis mä kävin tuossa ekassa NK-kokeessa, siis mulla oli niin hyvä fiilis sen jälkeen, kun mä tulin sieltä pois. Mä vaan hymyilin, kun mä kävelin himaan, tiiäksä. Vaikka mä olin siellä niinku, unirytmit oli päin vittu, ja mä olin niinku pakottanut itteni menee sinne, kun mä olin valvonnut joku 24 tuntia. Kaveri pystyi, että täytyy mennä sinne, ja mä haluan mennä sinne ja muuta. Ja tota, sit mä olin siellä niinku ihan unenpöppärässä muuta. Mutta sitten kun tulin sieltä, niin oli niin hyvä fiilis vaan siitä, että olla ihmisten seurassa. Se on se juttu. Ei siinä ole sen kummempaa. Mun mielestä se, että voi jakaa asioita, voi kuunnella, olla ihmisten seurassa, se on niin siistiä. Mä toivon, että noita jotain soberparteja tulisi enemmän, että olisi pääsisi tanssia ja muuta, koska noita on kahdessa semmoisessa ollut. Ja mutta nyt ei ole parin kukaan tanoa järjestänyt, mä en tiedä, koska seuraavaksi on tulossa. Ja noita saisi enemmän Turussa, että noita järjestettäisiin enemmän. Niin eli selinpäin pääsee tanssimaan ja muuta, ja se olisi niinku kiva, ja siellä tutustuu ihmisiin. Kahvi on tässä nyt juonut, mutta sitä mä oon sillä kerran viikossa, mutta nyt on ollut sillä, että mä oon, no, tässä viikossa varmaan 2 vai 3 kertaa. Mä join siellä NA-jutussa, mä join, onko se oli viime viikon lopulla muuta se? No joo, mä siinä aika lailla, no kerran viikossa, 2 kertaa viikossa on juonut kahvi. Toi sokeri on kyllä se kaikista addiktoivin tällä hetkellä, että sitä mä niinku vähennän, koska se selvästi vaikuttaa tunnetiloihin. Että sitten jos herää kauhean kärttöisenä ja muuta, ja sitten unirytmitkin on päivittu varmaan sen takia, kun on hirveästi elimistössä sitä niinku NS-energiaa ja sitten niinku sitä sokerienergiaa, mikä on paskaa energiaa tietyllä tavalla, niin ei se ole hyvä, se ei ole hyvä. Niin sitä tässä nyt työstetään vielä, että sitten kun se selvästi vaikuttaa mielentiloihin, eli sitten kun rupeaa itsestään luomaan itselleen, niin sitten pitää se sokeri jättää pois, ja sitten tulee ne henkiset, enemmän se hyvä olla myös sieltä. Että tämmöisiä pieniä haasteita tässä vielä. Hengen tiedonmessut on ensi kuussa, tulkaa sinne. 12. ja 13.10. Mulla on 12. päivä se luento. Siinä olikohan 4-5 vai 3-4 vai mitä, mutta Hengen tiedonmessun sivulta näkee sitten ne ohjelmat, ja siellä on tosiaan useammassa tilassa sitten samaan aikaan tapahtumia ja muuta. Ja siellä on monta luentoa ja tällaista näin. Ja siellä on meditaatiota ja kaikkea. Suosittelen tulee sen, että mä pyörin siellä molempina päivinä. Ja mulla on tosiaan sen oma luennon ja sitten pyörin molempina päivinä. Niin saa tulla juttelemaan ja niin edespäin. Ja viimeksi, kun olin siellä viime vuonna, oli oma luento kanssa. Ja siellä tutustuin yhteen ihan ystävään. Ehkä nytkin tulee uusia ystävyyksiä ja tälleen, niin tärkeitä ihmisiä. Ne on aina vähän semmoisia niin kuin kohtaamispaikkoja myös. Et ne luennot on kivoja ja muuta, mutta siellä tulee todella paljon sit pyörittyä ja juteltua myös. Et se on hienoa ja hieno tavata Askoa siellä muun muassa uudestaan ja niin edespäin. Ja Kati Hofströmikin on varmaan siellä, tai onkin luennoitsemassa, ja siellä on moni muitakin, Kalvi Riikoset, Askot ja niin edespäin. Siellä on iso kattaus taas. Tulkaa ihmeessä, se on Helsingissä tosiaan. Eli sinne pääsee olla Helsingin paikallisbussilla. Mä muistan, että se oli jollain koululla se juttu, mutta kyllä te tiedätte, löydät tarkemmat infot. Hengentiedonmessut.fi on se sivusto, mistä näkee sitten, niin voi tilata liput ja niin edespäin. Nyt en muista, mitä liput maksaa, mutta olisiko 50 2 päivää tai jotain, sekatkaa hinnat. Tällään, ja nyt käytiin vähän story läpi nyt noista omista henkistä ongelmista ja muuta. Jos haluatte kuulla enemmän noita trippistoreja, Niistä on niin kuin kaiken maailman juttuja, storeja on negatiivisia, on positiivisia. Ja olen jonkin verran kertonutkin sitä henkiopasjutusta muun muassa. Ja jotain, kyllä niistäkin löytyy storeja, mitä voisi käydä. En mä tiedä, onko se nyt tarpeellista käydä välttämättä kaikkia niitäkään juttuja, mutta ehkä voisi joskus niitäkin kertoa kyllä.
tällaista. Vähän hengen tiedonmessuilla. Videosta saa tykätä. Video saa jakaa eteenpäin. Kanava kannattaa tilata, jos et ole vielä tilannut. You know the deal. Ja tota, ei tässä mitään sen ihmeempiä. Nähdään siellä. Jos tuutte paikalle, niin nähdään siellä ja niin edespäin. Se on morjens.